Hei kaikille katsojille ja tervetuloa Amnesian pariin. Tänään pelataan sellaista custom storya kuin TV-lupa tarkastaja. Vaan meteorologisti Juha Fyr. Okei. Ovikello soi ja jotain tapahtuu. Ketsuppiankin jää kaksi. Vittojen kevät! Vittu mä säikähdin. Hyi perse! Hyi saakeli. Herra Fyr! Onhan teillä televisio! Ei! On se buuferi. Mitä? Miks toi naama jäi tohon ilmaan? Puss! Vittu! Ovekin lenti johonkin. Tossa on lamppu. Aika paljon öljyä. TV-lupa tarkastaja. Onko teillä TV:tä? Me TV-lupa tarkastaa muualla. Ei peris, pitääkö mun oikeesti mennä tonne vastaan asti? Mitä? Voisi olla pukaa. Mitä? Laatikokin vaan lentäni vittu tosta. Hyi hitto! Tää on kerrostalo, missä mä oon. Ja ylhäällä päin. Anna nyt mä tuun sun kanssa kattoo telkkaria, herra Fyr. Mistä se oikein tulee? Näy mitään missään. Jammed. Stuck. Kerros. Jammed. Stuck. Mä vähän pelkään, että kohta tulee joku iso säikäytys taas. Stuck. Kunnolla. Ei osnut roskis kunnolla siinä. Vittuun siitä. Miten muuten se naama oli jossain neljännes kerroksessa ikkunassa? Avain, mut eka. Mikään täällä. Ei ketään. Miks nää on kirjoitettu suomeksi, kun tää on suomalainen? This key. My neighbor two keys down. Bla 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 bla. Kyllä se telkkari siellä on, mä näen sinistä valoa. Mä pistetään ovi kiinni. Vittu TV-lupa tarkastaja vaan tulee tänne. Ja mä jään kylpyammeeseen kiinni. Miten se TV-lupa tarkastaa tuolla kaapis tekee? Voiko hankas kaksi kerrosta alaspäin vai mitä sinne kirjeessä sanoo? Tee.
No, me voidaan testailla tässä matkan varrella nämä kaikki ovet. Eli tonne vissiin. Hei, sanotaanko taas mai. Eikö niin näyttää tietenkin käyttää? Pizzaakin näköjään tullut. Hei, miksi mä saan telkkaria päälle? Ei ketään. Hyvä. Laudanumi. Kotipizza. Ovessa ovi on lukos. Sieltä muuten tulee joku. Kolmas kerros. Tähän vegetaaripizza. Sieltä hän TV-lupa tarkastaa tulikin. Herra Fern. Anna nyt mä tuun sun, koska on tohtori, herra Fern. Sitähän se tulee. Oho, siinähän se on. Miksi mä tulen? No, oma. Herra TV-lupatarkastaja. Voisitko väistää vähän? Kyllä se telkkari siellä on, mä näen sinistä valoa. Ei mulla oo tästä... Ai se Toni Hallin naama. Voi sieltä tulee ylhäältäkin. Ei perse. Nyt! Skillillä ohitte! Jam, stock. Stock. Tossa. Sinne karkuun. On vähän... Hei, miksei mun lamppu toimii enää? Pimeä kämppä. Taas laudanumia. Onpa iso viesti. Aha, vessassa avain. Smoke weed every day. Derp. Toilet brrrr. Skurka. Oh yeah, babes. Nyt tää tästä tapahtuu. Sillä minä olen vii! Siinä se on! Me. Laatikko katos. Mä oon lampumaan. Mä en voi silti käyttää sitä lampua. TV-kin lentänäkin perseeseen vaan. Miks mä lukee ton viesti? Missä täällä on front door? Tian kevät vii. Hitto. Kyllä reitin tää. Ei. Laudanumia. Basementtiin karkuun. Hyi vittuje.
Herra F. Ei perse vettä. Mistä mä tänne tuli? Okei. Okay. Anna nyt mä tuun sun kanssa kattoo. Et tuu kattomaan. Ja ei perse, mä laitan Steamin tänne. Shitin näkyviin. Ylös. Sillä minä olen viikinki, rautavuori, viikinki, rautavuori. Se oli aika hauska. Seessä ihmismieli antautuu. Minä olen viikinki, jättiläinen viikinki, äärimmäinen, aina miehenvertainen. Ja tiedän, että oon mä ässä ainut kertainen. Ja trekkuja ässä noa teille. Sillä minä olen viikinki, rautavuori viikinki. The end. Se oli aika hyvä kampanja. Tällaisia lisää. Ja vielä suomalainen. Yes. Kiitos kaikille katsojille taas tällä kertaa. Nähdään seuraavalla kerralla. Kiitoksia. Moi moi!